No niin, nyt lähtee solovoitto. Oi, mikäs. Oi. Vuoden mies. Tää on kyllä elämää tää. Hakkipiu. Pate, mitä tämä on? Herra kyläjuoppo. Se on lunta. Miksi? Se oli tiluksien käytävässä. Me vaan Jylk! Antakaa olla viimeinen kerta. Kukas komistus se siellä on? Marko! Pidätkö sitten turvat kiinni? Tää saatte selkää. Nyt tulee hyvä kohta. Imuri olisi kyllä vähän helpompi. Itse senkin. Ei vitsi. Jaas, tuollako tavoin sinun isäsi opettanut pesemään saunaa vai? Ei. Häh? Tuolla tavalla on sinua opetettu pesemään vai sauna? Menepäs nyt siitä. Nonni, nyt on sitten siivottu. Huomenna sitten uudestaan koko homma, että teitte työtä. Miksi toisen kehu? Teitte työtä. Oi saatana. Lauri! Lauri! No mitä nyt? Annas mulle toi puhelisenkin rääpäle. Tonko takia sä pyysit mut käymään? Alatko sä pentu selkääsi? Noniin, mä enpä tiedä siitä. Joo, katsotaas paljos tota eläkettä on jäljellä. Joo, joo. Mitä tämä? Ei tämä on pakko olla niiden poikien tekosia. Mitä?
Minun taulu. Taulu. Ei! Sinä käytit minun luottokorttia ja sinä rikoit minun elämäni tärkeimmän asian. Se oli vahinko! Ai että käytit minun koko eläkesäästötilini, jota olen säästänyt 20 vuotta. Me käytettiin ehkä vain 40 €. Niin, olen säästänyt 2 € vuodessa viimeisen 20 vuoden ajan ja te kavalsitte ne minulta. Tehdään diili. Me voin vaikka maksaa jokaisen lantin takaisin ja me voidaan vaikka... Ei! Me voidaan tehdä töitä. Katso klökiä. Ei! Sinut on nyt kidnappattu ja et ikinä pääse pois täältä. Loistavaa. Mut on kidnappattu kyläjuopon saunaan. Pystyisiköhän tämmöisen rikkoa tuo ikkuna vaikka? Tässä onpa teidän päivän ruoka sitten. Mikä toi on? Tämä tässä on kuule sinappia. Että... Hyvää ruokahalua. Joo. Kuule sinun pahoittelut, mutta Ai, Marko. sauna on epäkunnossa. Mitä sinä oikein kelemeilet täällä? Minä en huomannut sinua. No niitä sun, näitä tässä vähän tiluksia ja... No mitäs sulle? No, ei tässä kummempia, että... No, voitko hoitaa nopeasti? Halusi joulusaunassa käydä. Joo, totta kai. Minun hyvässä huolessa, että pääset ihan kohta puolia, että... Hyvä. Minä luotan sinuun. Pidät niin hyvää huolta minun pojasta. Sinä et ikinä tule pääsemään pois täältä. Sä sanoit jo, vitsi kyläjuoppo. Voiko sä päästää mut pois? Mulla on Pihlan kanssa sovittuna 3. Kello on jo kuule vähän yli 3 jo. Ahaa, taidat tulla Marko. Kyllä, mitäs sitten? Onks Pete siellä? Meidän piti nähdä 3. Kuules, Pete nyt ei halua olla kuule sinun kanssa. Pete on kuule nyt Laurin kanssa. Mä kuulin kyllä, että ne puhuu tuolla, että Pihla on kuulemma aika säälittävä tyttö, että näin mä kyllä kuulin, että... Niin minä kuulin. Ei Pete sanois niin. Olen pahoillani. Yeah.